YouTube. Nyt tulee tämmöstä, en tiedä, jotenkin erilaisempaa videoa, mutta tämmönen rotisku tuli korjattavaksi alta Enon työkaverin pojalta, että kun mikä derbi täällä on 2013 vuoden. En tiedä, joku tämmönen ja tää tuli korjattavaksi, kun oli kuulemma yhtäkkiä tehot lähtenyt tai jotain, että epäilen, että tästä olisi niin mäntä leikannut, kun ei ole yhtään puristusta. Niin kuin näette ja tolle. Sitten kattokaa, kun on takarattaalla kokoa, että tuohan on jo PV-renkaan kokoinen melkein, mutta en tiedä, mä varmaan huomenna sitten joku perjantaina alan sitten irrottelen täältä vähän osaa. Ja mä tienan tällaista vähän rahaa, kun mä korjailen tätä näin. Että katsotaan sitten. Ja muutenhan tämä onkaan derbi, vaan no tämähän on Gilera SMT. Niinku Veno vaan sanoo, että tää olisi derbi, mut en tiedä nyt. Totta kai ajattelin vaan, että kun tässä on Gileran katteet, että tai sitten derbiossa Gileran katteet, mutta nyt, että tämä on siis kylläkin Gilera SMT, että joo, mutta ei sillä merkillä mitään väliä, kunhan tää tulee kuntoon ja mä saan rahaa. Mutta joo, skipataan seuraavaan päivään. No niin, se olisi seuraava päivä nyt tätä. Joo, tänne se oli kyllä, oliko se keskiviikko, kun mä otin sen ekan klipin, ja torstai, kun mä otin sen äskeisen klipin, mutta joo, nyt on perjantai ja en ole laittu tämän, tai teki tämmösen korjauspukin, että helpompi korjata sitten tätä vehettä. Joo, en tiedä, jossakin vaiheessa tänään mä irrotan tämän pytyn tästä ja sillä sieltä oli kuulemma yksi pultti lähtenyt, niin se vuoti sitten vähän, mutta katsotaan sitten. No niin, nyt tästä päällinen tästä otettu irti, että näitä löysytetty, että tää kansi nyt irti sitten sylinteri irti, mutta toivottavasti tuossa on sitten tilaa, että ei tarvi konetta ottaa kokonaan pois. No niin, nyt tois sylinteri otettu irti ja se on leikannut ihan selvästi, kun katsoo näitä jälkiä tässä ja sitten täällä sylinterissä näin, että tässä on huono homma sitten, että on tullut koneeseen liikaa kierroksia varmaan tämä takarattaan takia tuossa, mutta joo. No niin, nyt tois männät otettu irti ja aika pahat naarmut tässä on ja männän renkais sekin ja sitten tässä on tää pytty näin, niin sielläkin on naarmuja, niin pitäis kyllä vesihiomapaperilla ottaa vähän. Niin sitten ne saa varmaan kokonaan pois sillä, että uusi mäntä nyt ainakin ekaksi sitten koittamaan, että miten toimii. Joo, nyt taas vähän päivitystä tästä, että vähän hiottiin tätä pyttyä. Niin että en oo vielä ostaa tähän sellaisen, tai ostaa semmosen vehkeen, millä voi niinku sitten kunnolla tehdä tällaista työtä. Silleen, että jos tiedätte. No niin, nyt tämän päivän viimeinen tämmönen päivittelyklippi tästä. Ja joo. Missä se nyt on? Joo. Joo. En oo kävi ostaa tämmösen vehkeen, että voi pyttyä sit vähän joo parempaan kuntoon, että se nyt on ihan hyvässä kunnossa nyt, mutta mäntää joo niin kuin näkyy, että huomenna sitten eli lauantaina ne jotka omistaa tän, niin käy sitten ostamassa uuden männän tähän, niin mä sitten se asenan tähän ja sitten se olisi aika lailla valmis.
Mutta joo, siirrytään seuraavaan päivään. No niin, nyt olisi seuraava päivä ja uusi mäntä käyty hommaamassa ja niin ja sitten tollanen tuo tiiviste ja pitäis vissiin tuo termostaatti korjata tästä ja no niin, nyt taas mäntä täällä sylinterissä tuolla, että enää sitten sylinterin kansi ja tuo päällinen ja kaikki mitä siihen sitä tarvii ja sitten pakoputki paikoille ja sitten testailemaan. No niin, nyt olisi tämäkin tässä paikoillaan ja enää tuo koppa tuohon päälle ja tulppa ja ne. Mutta sitten Enon kanssa ei päälle, että tässä olisi niin kuin termari rikki, tai no se olikin rikki, mutta mistä vähän korjailtiin ja nyt se Eno meni kattilassa vähän keittämästä, että näkee, että avautuuko se, että sekin saattaa tässä olla syynä. Tai jos ihmettelee, että miksi kuvaa nyt puhelimella, kun kamera latauksessa, niin antaa se nyt latautua siinä. Mutta joo. No niin, nyt taas aika lailla kasassa ja jäähdytin näistä, että lisättiin. Enää pitää tuohon tinata sellainen yksi johto ja tulpahattu laittaa sitten paisari takaisin ja sitten ja ilmanputsari ja sitten pitäisi koe käynnistää. Mutta joo. No niin, nyt taas kaikki osat täällä paikoillaan ja tää putki on tässä vähän huono, mutta ei me sitä viitsitä korjata ja joo, että kohta pitäisi sitten koittaa käyntiin ja tai ei tässä muuta. No niin, nyt taas tässä pihalla, että pitäisi tankata ja laittaa penkkipaikoille ja sitten koittaa käyntiin. Sitten ehkä nopeat testit, mutta joo, tää on kuitenkin sisäänajossa nyt ja vaikka tässä on tää tuorevoitelu, niin sit pitää tonne bensankin vähän sekoittaa öljyä, mutta joo. No niin, sehän lähti siis käyntiin. Ihan hyvin vähän sai polkea, mutta joo, teen taas nyt vähän niin kuin arvostelu tästä vehkeestä. Mä en kyllä kuunnella testannut tuossa pihassa vähän, että joo, en tiedä. Vähän huono oli mun mielestä ajaa, kun aika matalat vaihteet, niin sai tässä pihassakin nelosella ja kolmosella melkein ajaa. No joo, jotkut on tottunut erilaisiin vehkeisiin. Niin. Tää video taitaa olla nyt jo tässä, että tämmönen korjausoperaatio tällä kertaa, että se olisi sitten ensi video, moro.